Hei, hyvä, että me ei asuta Kiinassa. Muuten hullujen päivät näyttäisi täältä liikennessä. Poikani, milloin saavut kotiin? Juu, about 5 minuutin päästä. Ja naisten versio tosta on, että ne pukeutuu 5 minuuttia. 5. Kappas vaan on mennyt jo puoli tuntia. Mutta missä se vieläkin viipyy? Molemmilla sukupuolilla on oma vastine. Siis ihmiset oikeesti, mä en taju tätä Suomen luontoa. Siis äsken oli niin valoisa, mutta mitä taivaalla tapahtuu? Mitä ilmalla tapahtuu? Ei ihmettä, säätiedotukset valehtelevat aina. Jatketaan. Hei kaveri, varoittaa, että puu ei kaadu meidän talon päällä. Beautiful. Yes. Touching the roof. Tietäkään se ei kaatunut, se on mahdollista. Koska hän oli aasialainen ja hän oli tyyli tälleen calculated. Mutta mitä jos toi puu olisi kuitenkin osunut tuohon talon päälle? Ehkä sitten video olisi saanut vähän enemmän kattojia. Vaikka tollasia videoita, missä puu ei osu talon päälle, niin se on harvinaisuus. Kyllä mä uskon, että se olisi antanut enemmän katsojia. Joten ihmiset, kaatakaa ne puut teidän talon päälle. Блять, я в шоке. Ну, Лёша, с Богом! Лёша, давай, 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 Лёша, давай! Ёбана! Ебать того, Лёша! Где Лёша-то, блядь? En päässyt maaliin. Nyt pitää pelata koko kenttä uudestaan. Eikö se ole käyttäytyminen yhtään tuttuu? Vähän niin kuin minä GTA:ssa. Tankilla väkisi jyrkkää rinneen pitkin. Ja se, mikä nopeuttaa tankkia, ampuu taaksepäin. Minne toi tyyppi katos loppujen lopuksi? Sitä ei koskaan selvinnyt. Hei Matti. Vittuu täältä! Muistakaa likettää, muistakaa tilata, muistakaa laittaa kaikille kavereille, laittaa video suosikiksi. Ja minä lähden, minä olin Nano ja hyvästi. No hei kaikki taas vaan. Täällä Nano. Huomenna Porissa alkaa Lani-tapahtuma nimeltään Insomnia. Mä oon tulossa sinne. Mä oon sitten siellä torstaista lauantaihin asti. Pelataan siellä CS, Dotaa ja kaikkea muuta. En mä tiedä. Pelataan muuta vaan persellä. Tai pelataan myös kilpailullisesti, jos tietenkin halutaan. Kaikki ovat tervetulleita. Nähdään paikan päällä.